Me voitaisiin aloittaa siitä, hyvä. Että ennen lounasta tuonne tuli tuonne viestiseinälle pari kysymystä ja niitä ei silloin käsitelty, mutta varmaan jos joku on sinne laittanut, niin jotakuta kiinnostaa tietää myös näihin vastauksiin, niin kysytään ne ja sitten me. Ja ensimmäinen olisi ollut poliisille, jota ei täällä enää taida olla ja en tiedä, että te olette muutkin huumetyön ammattilaisia, niin voitte kai tekin vastata siihen, että kuinka paljon törmäätte työssänne alle 15-vuotiaisiin huumeiden käyttäjiin. Ja toinen kysymys koski sitten alueellisia eroja, että onko nähtävissä jonkinlaisia alueellisia eroja siinä, että vaikka Etelä-Suomessa käytettäisiin enemmän. Saa vastata. Joo, mä yritin siihen alueellisiin eroihin vastata tuossa siinä vaiheessa, kun te vielä kävelitte sisään. Mutta siis se on tarkemmin, mä en muista miten tarkasti se on siinä artikkelissa, mikä siitä on kirjoitettu, mutta varmaan tulevissa raporteissa tulee olemaan tarkemmin. Eli siihen voidaan palata. Alueellisia eroja on jonkin verran havaittavissa, mutta se perustrendi on samanlainen ollut yleensä kaikilla eri alueilla. Eli se, että vaikka isoissa kaupungeissa käytetään enemmän, niin kuitenkin sitä kasvua on ollut tasaisesti niin kuin myös pienemmillä paikkakunnilla. Eli se on niin kuin paikkakunnan koon mukaan on yleensä se käyttötrendi mennyt. Ja poliisi vastasi osittain puoliksi tuohon kysymykseen tästä, että hän sanoi tuossa, kun jotain kysyttiin näistä, että kuinka nuoria, niin hän sanoi, että on aika vaikea sanoa, että kuinka paljon niitä on. Et varmasti poliisi tilastoihinsa niitä kerää, mutta se pitäisi sit varmaan selvittää tarkemmin tuolta poliisiammattikorkeakoulun tilastoista, että paljon niitä muita on. Haluaako joku jakaa jonkun käytännön työn näkökulman näistä nuorista tai erittäin nuorista henkilöistä? Onko tuntunut siltä, että niitä olisi enemmän nyt? Annetaan sitten Samille. Joo. Se, mitä minä itse tuolla kadulla kulkiessani ja vertaistyötä tehdessäni niin törmään, tai sitten terveysneuvonta.vinkissä työissä ollessani, niin näihin hyvin nuoriin ihmisiin törmää, se on kyllä hyvin harvinaista, johtuen varmaankin siitä, että he eivät halua todellakaan leimautua päihteiden käyttäjäksi. Se on siinä vaiheessa, niin kun ihminen tulee jonnekin terveysneuvontapisteeseen, niin se on jo käyttänyt vuosia. Ja silloin ongelmia on päässyt jo kertymään, että hän ei enää niistä yksin selviä, niin sen takia he sitten tulevat hakemaan apua. Mutta ei, kyllä he ovat niin omissa piireissään, että ei heihin ole juurikaan kontaktia. Jes, no seuraava kysymys teiltä. Joo, mä en tiedä miten tämä muotoilisi, mutta siis tuli mainittua siinä, että tavallaan Suomessa jää nämä kaikki terveydenhuollolle kustannukset näistä ihmisistä, jotka vaikka sairastuu HIV:hen tai siis AIDSiin, niin paljonko nämä kustannukset on vaikka vuodessa? Osaako joku vastata tämmöiseen? Muistaakseni vuosikustannus on 40 000 ja elinaika, siis yhden HIV-tapauksen on joitain vai 20, oliko se niin, että se on 20 000 vuosikustannus ja elinaikakustannus menee sitten, kun nämä lasketaan, ne ei suoraan, niin menee miljoonan luokkaan sitten. Mutta siis meillä on tosiaan sellainen tilanne, että näitä suonensisäisiä, nimenomaan suonensisäisistä huumeiden käytöstä johtuvia HIV-tartuntoja on meillä alle 10 joka vuosi, joista kotimaisia tartuntoja on 0-3. Eli nekin, mitkä näkyy meidän tilastoista, niin niistä usein ne muutama tulee vielä kaiken lisäksi ulkomailta. Eli tämä niin kuin suonensisäisten huumeiden käyttäjien HIV-tilanne on saatu hyvään hallintaan. Toinen kysymys on sitten C-hepatiitti, joka sekin on vaarallinen tauti. Se on saatu vähenemään tällä neulojen vaihdolla, mutta se vaatisi sitten myös erilaisia muita toimenpiteitä, että se saataisiin kunnolla vähenemään. Kysykää lisää. Joo, eli sitten tuli semmoinen mieleen, mistä ei hirveästi vielä puhuttu, niin on puhuttu vaan siis sekakäytöstä. Niin mitäs otetaan huomioon tämmöinen viihdekäyttö? Sekakäyttö otetaan usein vasta siinä vaiheessa puheeksi, kun se on ongelmallista. Mitä erityisesti viihdekäytöstä sä haluaisit tietää? Yleensä no, vaan. Siis erityisesti vaikka nyt nuorten keskuudessa on noussut esille alkoholin ja vaikka kannabiksen sekakäyttö,
mikä nähdään niiden keskuudessa viihdekäyttönä. Haluaako joku raadista aloittaa vai aloitanko minä? Niin oikeastaan mä haluaisin heittää ponnauttaa tämän kysymyksen takaisin, koska tämä oli just se kysymys, mitä mä teille ainoana etukäteen heitin. Oli se, että mikä teidän nähdäksenne on, tai mitkä on teidän nähdäksenne tyypillisiä kannabiksen käyttötapoja ja tilanteita nykyään. Sikäli kun teillä on kokemuksia kaveripiiristä tai kavereiden kavereista, että onko se just tämä, että viikonloppuisin yhdessä alkoholin kanssa, vai onko se joku muu, koska eihän me ainakaan tällaisten väestökyselyiden perusteella tuommoista tietoa saada, ja sitten jos mietitään konkreettista ehkäisyä, niin nämä olisi pakko tietää, että mikä on niin kuin tyypillistä ja mikä on harvinaisempaa, mutta ehkä kuka tahansa voi kommentoida, että onko nämä tämän yleistymisen myötä muuttunut, onko uusia tapoja. Mä voisin vielä jatkaa tuohon sen, että tämä viihdekäyttö, se on just se, että me tylsät tutkijat ja muut vastaavat, niin ehkä ollaan siirrytty just puhumaan niin kuin satunnaiskäytöstä ja riskikäytöstä tai sitten ongelmakäytöstä, joka riittyy ehkä siihen käyttö, niin kuin kertojen määrään tai siitä aiheutuviin haittoihin. Viihdekäyttöhän on subjektiivinen kokemus. Sami varmaan osaa kertoa, kuinka pitkään hän itse mielestään viihdekäytti. Eli tämä on niinku semmoinen, että se on vaikea mennä arvioimaan lähimmäisen tai sanomaan, että ei toi nyt ole yhtään viihdettä, mitä sä teet minun mielestäni. Voihan olla, että jonkun mielestä jonkun aikuisen perjantai-kaljakaan ei ole lainkaan viihdekäyttöä, että kyllä se olisi ihan tuomittavaa. Että se viihdekäyttötermi sisältää tietenkin tämmöisen oletuksen, ehkä vähän tämmöistä normatiivista ajattelua, että sen takia on pyritty. Mutta siis jos lähdetään siitä, että satunnaiskäyttö, niin kyllä, siis just näissä, sen takia näissä kyselyissä kysytään esimerkiksi, että oletko käyttänyt niin kuin kerran elämässä, viimeisen kuukauden aikana, viimeisen vuoden aikana, että vähän saataisiin sitä eroa, että okei, että on ihmisiä, jotka käyttää silloin tällöin, varmaan silloin se on sitten sitä viihdekäyttöä, sitten meillä on riskikäyttäjiä, ongelmakäyttäjiä ja näin, niin kuin, että silleen se termi, viihdekäyttö on ehkä tämmöinen, mitä sanot, kansansuussa oleva käyttö, mutta sitten tutkijalta menee heti sormi suuhun, kun sen pitää määritellä viihdekäyttö. No joo, kyllähän se aika pitkälle juuri noinkin on. Mutta tälleen niin kuin ex-käyttäjänä, jos nyt näin tylsää nimikettä voisi meikäläisestä käyttää, niin mähän käytin viihdekäyttöä 20 vuotta. Kunnes mulle tuli sellainen elämäntilanne, että mä en enää voinut käyttää viihteellisesti päihteitä. Eli mä tarvitsin päihteitä jo siihen, että mä pysyin kunnossa. Silloin loppuu viihdekäyttö ihan varmasti. Se ei ole enää viihteellistä käyttöä. Mutta jos vähän voisi nykypäivää, kun te olette kysynytkin tässä, että mitä kuuluu vanhalle piirille, ja miten koen muiden päihteiden käytön, niin tämä liittyy nyt tähän näihin kahteen kysymykseen. Eli mun vanha piirini on lopettanut käytön, koska he ovat kuolleet. Mulla on yksi ystävä enää hengissä, ja sekin on tempputalossa. Mutta viihdekäyttö, se on niin kauan se on viihteellistä, kun se on kivaa, mutta kun nykypäivänä käytetään näitä muuntohuumeita, niin mä en ole kertaakaan nähnyt, että nämä käyttäjät olisi niin kuin iloisia tai jotenkin niin kuin seurallisia tai muuta. Ja kyllä he menee hampaat irvessä ja semmoista hyvin väkinäistä ja hermostunutta ja levotonta, kaikkea muuta kuin mukavan näköistä toimintaa. Ei varmasti voida puhua viihdekäytöstä, kun mennään piikittämään jotain MDPV:tä tai jotain muuta. Se on kaukana siitä. Mutta sitten jos ajattelee vielä just tätä, tätä asiaa ehkä siellä taustalla, mitä voin kuvitella, että teidänkin mielessäni on, on tietysti se, että meidän ammattilaisten, aikuisten, kasvattajien, mitä ikinä kukin olemmekin, niin esimerkiksi jos nuori on kokeillut kerran tai kaksi kannabista, niin meidän ei niin kuin kuulu nostaa käsiä pystyyn ja huutaa, että aah, siitä on hirveä huumeiden käyttäjä tuossa. Eli
Eli totta kai niin kuin ymmärtää myös sitä, että kokeiluja tapahtuu ja se, että yksi kokeilukerta ei johda lopulliseen turmioon ja näin edelleen. Eli tietysti siinä mielessä se käyttökertakeskustelu siinäkin on tärkeää, että ei heti oleteta, että yksi käyttö tarkoittaa ongelmakäyttöä. Tuukka halusi sanoa vielä jotain. Jos sallitte tämmöisen tyypillisen tutkijakäsitejaarittelun. Tämä viihdekäyttötermi lanseerattiin 2000-luvun alussa parin tutkijan toimesta, ja silloin sitä käytiin aikamoinen vääntö, että onko tämä nyt oikea termi ja mitä se sisältää ja voiko tällaista käyttää. Mutta mun mielestä siinä on käännösvirhe. Se on nimittäin englannin kielen sanasta recreational use, eli virkistyskäyttö. Joka recreational activities on, kun menette lomalle, ja siellä on kaikkea, että pelaan tennistä ja uimaa. Eli se on semmoista niin kuin vapaa-ajan virkistys, elämystoimintaa, jonka vastapainona tietysti niin kuin arki, muu elämä, työ, se niin kuin pakollinen. Että tämä on se, niin kuin se alkuperäinen idea mun nähdäkseni, eikä se, että onko se viihdettä vai draamaa vai dokumenttia. Tämän pistämme korvan taakse. Erittäin hyvä pointti, Tuukka. No niin, onko sieltä lisää kysymyksiä? No mä voisin itse asiassa vastata tuohon Tuukan esittämään kysymykseen siitä, että missä nuoret sitten niinku käyttää ylipäätänsä niinku huumeita. Ja tämä nyt perustuu ei pelkästään mun henkilökohtaiseen näkemykseen ja kokemukseen. Mutta että mä sanoisin, että ne, jotka niinku näitä nimenomaan varsinkin kovia huumeita käyttää, että ne on se niinku erittäin oma porukkansa, että niitä... Niitä esimerkiksi mun kaveriporukassa on hirveämmin näkynyt tai ollut muuta kuin muutama tuttu tullut ehkä johonkin kahvipöytään istumaan tai muuta. Mutta sitten se, mikä tulee niinku kannabiksen suhteen, niin mun ainakin oma ja niinku henkilökohtainen näkemys siitä on se, että sitä nimenomaan käytetään niinku kotona muutaman kaverin kanssa, hengaillaan, pelataan tietokonepelejä, katsotaan elokuvia. Ja että se on tosi semmoista niinku ei ulospäin näkyvää käyttämistä. Ehkä siitä sitten siellä koulumaailmassa tai työpaikalla saatetaan tulla kertomaan, että eilen tehtiin tämmöistä ja näin. Mutta että semmoinen, että nuoret olisivat tuolla kaduilla niin kuin vetämässä huumeita toisesta taskusta nassuun ja sitten sekoilemassa, niin sitä ainakaan en ole itse niin kuin hirveämmin nähnyt niin kuin omista kaveriporukoistani. Kiitos. Siellä oli ilmeisesti vielä... Ajateltiin, että voitaisiin kysyä teiltä tämä kysymys, mikä yleisesti tuli, että minkä takia niin kuin päihteiden käytöstä tai hallussapidosta pitäisi ylipäätään rangaista? Eihän me voida vaan rangaista rankasemisen vuoksi. No mä en alustanut äsken, että mun huono omatunto puhua näin paljon, mutta mun mielestä ei pitäisikään rangaista. Ja mun mielestä kannabis ei pidä olla mitenkään erityisroolissa, koska ei siinä mun mielestä logiikkaa, että rangaistaan jostain enemmän ongelmia potentiaalisesti aiheuttavista, hankalimmista aineista. Jätetään tämmöinen virkistysaine tyypillisesti jotenkin helpommalle kohtelulle. Joo, ei siitä kyllä pitäisi rankaista. Eiköhän se ole vähän semmoinen juttu, että se rangaistus on jo siinä, kun siitä pitää sitten selvitä. Eli jokaisen käytön, käytti sitten kannabista tai amfetamiinia tai heroiiniä, huvivero on maksettava ja se lasku tulee joko isona tai pienenä, riippuen siitä, kuinka pitkään käyttää. Siinä on rangaistusta ihan tarpeeksi. Voin taata ja alleviivata sen. Joo, niin mä en ehkä suoralta kädeltä osaa sanoa yhtä kantaa omasta mielestä siihen, että pitäisi käytöstä rangaista vai ei. Mutta se, että siihen sisältyy sellainen mielenkiintoinen historia, että silloin Suomessa, kun huumausainelakia säädettiin, niin siitä käytiin hyvin paljon poliittista keskustelua. Ja itse asiassa lopputulos oli se, että erilaiset toimielimet ehdottivat toisistaan poikkeavia ratkaisuja, ja loppujen lopuksi se, että huumeiden käytöstä tuli Suomessa rangaistavaa, ratkaistiin arvalla. Eli se tietyllä tavalla kertoo siitä, ja siitä on kuitenkin nyt sit, se oli 60,
70-luvun alussa, niin se, että jo silloin se on aiheuttanut paljon keskustelua puolesta ja vastaan, ja se ei ole yksinkertainen asia, mutta se ei myöskään ole poliitikoille mieluinen asia. Siitä ei käydä minkäännäköistä poliittista keskustelua. Kukaan ei nosta sitä virallisesti esille, ja silloin toisaalta tämmöisiin asioihin ei oikeastaan tule muutosta, jos siitä ei käydä poliittista keskustelua. Kyllä, näin on, kuten Sanna sanoi, eli siis kun puhutaan todella pelkästä käytöstä, eli ei puhuta nyt edes, ei olla menossa sinne vielä mihinkään kannabisalkoon osastoon, vaan todella siitä, että tuleeko pelkästä käytöstä ja hallussapidosta rangaista, niin tosiaan Portugalissa on tehty näin, Espanjassa se ei koskaan ole edes ollut laitonta, Tanskassa pelkkä käyttö ja hallussapito ei ole laitonta, eli eri maissa on näitä eri, mutta silti on siis huumeiden sitten käytöstä ja kaupasta, tai siis anteeksi kaupasta, niin siihen liittyy heti sitten tietyt rangaistukset. Ja tästä niin kuin EMCDDAn, eli Euroopan huumausaineiden seurantakeskuksen, niin kun puhutaan todella pelkästä tästä käytöstä ja hallussapitosta, niin he sanovat, että markkinat eivät välitä. Eli ne maat, joissa on käyttö ja hallussapito rangaistavaa, vastaan ne maat, joissa se ei ole rangaistavaa, niin huumetilanteessa ei ole merkittävää eroa. Eli markkinat eivät välitä tästä asiasta. Suomessa se peruste on yhä ollut se, että se on tämä kokonaisestävä vaikutus ja se suojelee. On ajateltu, että sitten nämä kaikki aineet ja kaikki käytösmuodot ovat kiellettyjä, mutta totta kai tämä stigma ja muut asiat liittyy myös tähän käyttöön. Mutta silloin niin kun on just se, niin kun vähän niin kuin Tuukka sanoi, että niin kuin Portugalissakin, että silloin pitäisi puhua myös stigmasta, ei vain kannabiksen käyttäjien kohdalla, vaan muidenkin käyttäjien kohdalla. Totta kai amfetamiinin ongelmakäyttäjänkään ei pitäisi niin kuin pelätä hakeutuessaan hoitoon, vaan sen pitäisi olla mahdollista ilman stigmaa kaikille. Tuukka halusi sanoa vielä jotain. Niin mä voisin, kun ne poliisit lähti paikalta, niin antaa poliisin puolesta virallisen lausunnon myöskin, taikka en tietenkään, mutta joku poliisi saattaisi kommentoida tähän näin, että minkä takia heille käytöstä rankaiseminen edelleen on jossain strategisessa mielessä tärkeää. Ei sen takia, että poliisin mielessä se olisi erityisen tuhmaa ja pitäisi sen takia antaa sakko, vaan se antaa heille mahdollisuuden, kun se on tietyllä tapaa tietyissä riittävän paljon sanktioitu kotietsintöihin ja potentiaalisesti niin kuin mahdollisuuden tutkinnassa edetä sitä kautta sitten sinne myyntiportaisiin. Se on niin kuin tutkintavälineenä heille käsittääkseni niin kuin käyttökelpoinen. Ja oikea vastaus on tavallaan, että kukaan ei ihan oikeasti tiedä. Siis myös vastaus, että kukaan ei voi tulla sanomaan, että ehdottomasti asiat olisivat paremmin, jos ne olisivat näin, tai huonommin, jos ne olisivat näin. Niin on myös monia asioita, mitä me ei vaan kerta kaikkiaan tiedä, ja voidaan akateemisesti niitä pohtia, ja kuten huomaa, tuonne viestiseinälle tulee myös osallisuutta näihin meidän akateemisiin pohdintoihin. Mun silmääni tuijottavat tuliset silmät, ja nyt mä poikkean mun säännöstä ja annankin jostain syystä tämän mikrofonin Martta Forssellille THL:stä. Hei vaan, mä teen huumetilastoja, mutta mä en aio puhua nyt tilastoista. Ikään kuin kuitenkin jatkan ikään kuin juuri tästä kysymyksestä, että pitäisikö rangaista ja mikä on rangaistus. Ja lähden vähän niin kuin kauempaa, että mikä on se hoito ja mikä on se toipuminen ja mitä se on se recreational use. Niin kuin kaikissa muissakin päihdeasioissa ja pahoissa asioissa, niin koko ajan tapahtuu sitä ikään kuin spontaania toipumista, tai siis ikään kuin elämäntilanteet vaihtelee ja lopetetaan. Se menee ohi ja suurimmalla osalla siihen ikään kuin ei tarvita mitään ulkopuolista puuttumista. Ja ikään kuin jopa siinä tilanteessa on ikään kuin tällaista ihan riippuvuutta, niin se spontaani toipuminen on usein se ikään kuin paras väylä. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö meillä pitäisi olla kättä pidempää tarjota niille, jotka tarvii lisäksi sitä apua. Ja niin kuin tässäkin on nyt monesti tullut esiin, niin opioidien osalta meillä on olemassa hyvin sitä kättä pidempää. Mutta mä oon ikään kuin näiden muiden puolesta vähän enemmän. Et me ehkä tarvittaisiin vähän enemmän kättä pitempää siihen tilanteeseen,
ennen kuin se sekakäyttö hässäkkä menee sellaiseksi, että ne opioiditkin tulee sinne kehiin. Ja tästä päästään ikään kuin mikä on hoito, mikä on rangaistus. Mä näkisin, että meillä olisi varmana paljon kehitettävää nimenomaan juuri siinä poliisin lastensuojelun hoidon akselilla ja kehittää siinä sellaisia menetelmiä, jossa ollaan ikään kuin jonkunlaisessa säännöllisessä tsekeissä ja pieniä sanktioita ja sellaisia menetelmiä, jotka kansainvälisesti toimii tosi hyvin paremminkin kuin pitkät keskustelut. Ja tässä mä näkisin, että se ikään kuin poliisin paine saattaa kuitenkin olla avuksi. Näin. No mutta ehkä, jos ei tästä aiheesta niin akuuttia tähän kohtaan, niin sitten jatketaan. Onko lisäkysymyksiä? No aiheeseen liittyen joo. Tai mä haluaisin niin kuin yksilön mielipiteen tässä tuoda ehkä esiin tässä toi, kun puhutaan, että pitäisikö sen käytön olla laillista tai miksi on rangaistavaa. Niin mä veikkaan itse, kun se käyttö rinnastetaan yleensä aika kärkkäästi liika- ja väärinkäyttöön, jotka johtaa sitten hoitotoimenpiteisiin, jotka vie valtion varoja. Ja sitten just tämä liikakäyttö ja väärinkäyttö voi aiheuttaa työkyvyttömyyttä, mitkä vaikuttaa sitten verotuloihin ja kansantalouteen. Ja toki siitä, jos huumeet tuotaisiin vapailla markkinoilla, siitä tulisi verotuloja, mutta onko se sitten toisaalta sen arvosta, johon mä haluaisin liittää tästä jatkokysymyksen Sannalle, varmaankin osaa vastata parhaiten, että kompensoituuko näissä Amerikan tietyissä osavaltioissa, niin kuin Coloradossakin, nämä verotulot niin terveydenhuollon kuluissa, että onko se niin kuin plus miinus nolla? No se on hirveän hyvä kysymys. Siihen kun osaisi vastata, niin ei nyt ehkä ihan Nobelia saisi, mutta paljon arvostusta kuitenkin. Eli siis ei sitä tiedetä. Eli just osittain siksi, että se kulujen arvioiminen on äärimmäisen vaikeaa, mikä johtuu sitten kannabiksen käytöstä, mikä jostain muusta, mikä olisi ehkä tullut alkoholin käytönkin seurauksena, mikä sitten tulee kannabiksen käytön seurauksena, se on tosi vaikeaa. Kyllähän Suomessakin tehdään vastaavanlaisia arvioita esimerkiksi alkoholin osalta, ja siinä ne ei mene yksiin, kulut ovat isompia kuin alkoholin verosta saatavat tulot. Yhdysvallat on tietysti niin eri tavalla järjestäytynytkin, että just niin kuin Elina esimerkiksi sanoi, että siellä on ihan erilainen vakuutusjärjestelmä, jonka kautta ne tätä terveydenhuoltoa hoidetaan. Ja sillä tavalla ehkä voisi kuvitella, että siellä ne kulut jakautuu paljon epätasaisemmin. Et meillä kuitenkin valtio kerää verot ja valtio maksaa aiheutuneet kulut, mutta siellä se ei ole ihan niin kuin yksi yhteen, niin se vaikeuttaa sit vielä sitä arvioimista. Mutta että mitä meillä nyt alkoholista tiedetään, niin siinä ne ei mene yhteen, mutta siitä ei voi vetää tietysti suoria johtopäätöksiä sitten kannabikseen ja Yhdysvalloissa. No niin, vastasiko kysymykseen? Sopivan kiemuraisesti. Mä voin lisätä sen, mitä tiedän ainakin Coloradosta, että siellä kannabisverosta tietty osa on merkitty sitten hoito- ja preventiotoimintaan. Että se on alusta alkaen ajateltu niin, että se tuottaa siihen tarkoitukseen. Vähän sama kuin ainakin tupakkaverosta on Suomessakin tällaiseen terveyden edistämisen määrärahaan korvamerkittyä osuutta. Eli tämmöisiä ratkaisuja tietysti aina on. Lisää kysymyksiä nuorisolta. Joo, mulla tuli semmoinen ajatus vaan just heräsi tässä esille, että et mitäs sitten kun meillä niinku kuitenkin media ja sitten tuolla nuorten keskuudessa niinku paljon just puhutaan niinku Yhdysvalloista ja näistä osavaltioista, missä niinku esimerkiksi kannabis on laillistettu enemmän tai vähemmän. Sitten on Amsterdam on esimerkiksi yksi tämmöinen paikka. Ja että kun näitä tavallaan, niin kun, no ei suoraan näistä välttämättä ihannoida, mutta nähdään semmoisena paikkana, että on olisi kiva mennä ja nähdä ja vähän kokeilla tuota kulttuuria ja päästä siinä mukaan. Että onko tämä sitten niin asiantuntijoiden niin näkökulmasta pahasta tai huono juttu, että nuoret niin tavallaan näkee, että olisi kiva mennä sitten sinne Coloradoon ja käydä niissä kahviloissa tai mitä ikinä siellä onkaan kauppoja, mistä näitä aineita voisi ostaa ja kokeilla niitä siellä ja päästä ihan itse käyttämään ja kokeilemaan.
niin kuin, mitä mediasta on päässyt varmasti moni lukemaan. Kyllähän siis, jos olette huomannut, niin ettehän te pääse täältä edes Googleen täältä THL:n sisältä, koska mehän ollaan kielletty kaikki yhteydet ulkomaailmaa. Meidän Suomen Pohjois-Koreassa ei. Haluaako joku teistä vastata? Mä luulen, että tässä, siis en mä usko, että kenelläkään meistä on intressiä niin kuin estää tiedonkulkua tai estää, meidän pitäisi lopettaa internet. Se on suunnilleen onnistunut Pohjois-Koreassa, sielläkin ehkä vähän huonosti, eli onhan se täysin mahdotonta. Mutta tietysti tuosta me varmaan päästään sitten taas näihin niin kuin valistajan haasteisiin ja siihen, niin kuin, että siihen kriittisyyteen myös niitä malleja kohtaan tai kriittisyyteen yleensä päihdekäyttöä kohtaan tai mitä voisi tehdä toisin tai jotain muuta. Et tietysti mun mielestä se toimii enemmänkin pohjana semmoiseen avoimempaan keskusteluun, koska suvereenit valtiot saa tehdä suvereeneja päätöksiä. Egyptissä tulee kuoleman rangaistus huumerikoksista, tiedetään me sekin, mutta ei meillä ole kai mitään sellaista mahdollisuutta, enkä usko, että edes halua kieltää keskustelua, koska huumepolitiikassa, jos nyt mennään sitten sinne tässä kohdassa, niin oleellistahan on aina keskustella myös niiden kanssa, joiden kanssa on eri mieltä. Että ei silti tarvitse olla samaa mieltä, mutta se on varmaan se ehkä pitkässä juoksussa semmoinen huumeissa ollut semmoinen ongelmakin tässä keskustelussa, että aikuisten ja ammattilaisten on hirveän vaikea olla ottaa niin kuin nuorten niin kuin huumemyönteisiä mielipiteitä tai viihdekäyttömielipiteitä, miten mä nyt kutsuisin niitä, niin sitten aikuiset on mennyt vähän solmuun ja lukkoon silleen, että te saa ajatella noin. Eli ehkä tämä vaan nyt haastaa meitä ammattilaisia ja muita vähän semmoiseen niin kuin uudenlaiseen keskusteluun, kun tulee paljon uutta tietoa. Ja yllätyshän se ei sinänsä ole kenellekään, että ei se kaikki, mitä internetissäkään lukee, ole totta. Eli myöskään kaikki tieto, mitä sieltä tulee lehtien perusteella, ei välttämättä aina pidä paikkaansa. Haluaako joku raadista sanoa tähän jotain? Vai mennäänkö eteenpäin? Sami sanoo. No sen verran haluan sanoa, että kaikista paras on aina keskustella asioista, oli se mitä tahansa. Jokainen tiedon muru on tarpeellinen, kun päästään asioissa eteenpäin. Yes. Sitten, vieläkö löytyy? Tämä itse asiassa osui erittäin hyvään saumaan, kun sanoit tuosta keskustelusta, että jokainen tiedonmuru on tarpeen. Niin mä nostaisin esille tämmöisen kuin vanhempien vastuu asiassa. Kuulostaako tutulta, että ei meidän lapsi? Ei se tee sitä, ei meidän tarvitse keskustella. Miksi mun tarvitsisi, ei mun tytär, ei mun poika, ei ne ole niiden juttu. Kuka meistä voi tietää? No, mä voin aloittaa heti tässä sikäli. Olen onnellinen isä ja tyttärelleni kuuluu erittäin hyvää tänä päivänä. Ei ole ainakaan vielä tohtinut myöntää, että olisi kokeillut muuta kuin siideriä ja vähän tiukempaa alkoholia. Mutta avoimesti olen keskustellut tyttäreni kanssa kaikista käyttämistäni päihteistä niin paperille kirjoitettuna kuin suullisestikin ja myöskin lehtileikkeitä näyttäen, mitä päihteiden käytöstä seuraa ja mitä hyötyä mahdollisesti siitä on minulle joskus ollut. No on sitten se hyöty, että mä nyt oon täällä. Nyt en pysty sanoa, että siitä mitään konkreettista muuta hyötyä on. Et kyllähän se nyt pääsääntöisesti on pilannut mun elämän. Mutta noi on sellaisia juttuja, että avoimesti kaikki pitää pystyä kohtaamaan. Ja jos ei vanhempi pysty lapselleen puhumaan päihteistä, niin se on tehtävä sitten jonkun muun toimesta. Eli tietoa on haettava. Se on väistämätön fakta. Ja niistä on keskusteltava, koska ihmisillä on näitä näkökulmaeroja. Ja näkökulmaerot ei saa taas vaikuttaa siihen, että tunnistanko minä sinut minun lapsekseni vai en. Et se on joka tapauksessa minun lapsi, ajatteli se asiasta miten tahansa, ja se on mun hyväksyttävä. Jos mä haluan rakastaa ja
pitää lapsestani kiinni, niin mun on ymmärrettävä häntä ja mun on ymmärrettävä hänen tekojaan ja niin poispäin. Ei, mä en tiedä, miten mä toimisin, jos mä joutuisin kohtaamaan sen päivän, että tyttäreni on niin pahassa koukussa, että se ei yksin pääse siitä eroon. Tai se ei uskaltaisi puhua mulle. En mä tiedä, mä menisin varmaan ihan solmuun. Mutta en mä silti lopettaisi rakastamasta. Kaikkeni tekisin, että homma kääntyy siloksi. Ja tämä ei minun lapseni lienee semmoinen asia, joka koskee kaikkea muitakin asioita, siis koulukiusaamista, että ei se ole meidän lapsi, se on Pate, ja ei kukaan rikkonut meidän Onni Irmeli sitä ikkunaa ja näin edespäin. Että kyllähän tämä varmaan jokainen, joka tässä huoneessa on vanhempi, niin tunnistaa tämän tunteen sisällään. Ja huumeista mä en tiedä, onko tehty erikseen semmoista. Suomessa on tutkittu jonkin verran esimerkiksi näitä alkoholiin liittyen just sille, että on kysytty samoilta, niin kuin saman perheen vanhemmilta ja lapsilta. Ja siinä se ristiriita näkyy, että miten niin kuin mahdollisesti myös humalahakuisesti lapset juo, ja miten aikuiset on täysin varmoja, että juuri meidän lapsi ei ole se, joka juo humalahakuisesti, mutta kyllä se naapurin Paten tiedetään juoneen. Eli sinänsä osuitte ihan niin kuin siinä kohtaa naulan kantaan. Ja se, mitä Sami sanoi, niin siihen on paljon lisättävää sinänsä, että se on toisaalta taas, jos puhutaan niin kuin ammattilaisten meidän näkökulmasta, tietenkin se, että me osattaisiin ne omat muksumme hoitaa, mutta se, että niin kuin vielä rohkaista muita vanhempia keskustelemaan tämmöisistäkin asioista, jotka on vaikeita ja inhottavia ja aiheuttaa hikikarpaloita niskassa. Mutta se, että mitä me tiedetään tämmöisistä niin kuin päihdeongelmilta yleensä, esimerkiksi suojaavista tekijöistä, niin esimerkiksi just se, että hyvä puheyhteys vanhempiin on yksi semmoinen suojaava tekijä, näkyy kansainvälisissä tutkimuksissa. Eli niillä on vähemmän päihdeongelmia, jotka kykenee yleensä niin kuin kommunikoimaan vanhempiensa kanssa asioista. Se on, tai vanhemmat tietää, mitä lapset tekee viikonloppuna esimerkiksi. Niin nämä on semmoisia perinteisiä monessa tutkimuksessa näkyviä suojaavia tekijöitä. Eli yleinen kiinnostus siitä, mitä lapsesi tekee, ja myös se on ihan positiivista, että jos lapsi on kiinnostunut, mitä se mun isäukko ja äite tekee, koska vuorovaikutus on aina molemmin puolesta. Kaikkien pitää pyrkiä olemaan niin kuin ehdottomasti rehellisiä itselleen ja myöskin läheisille. Onko yleisöllä nyt jotain palavaa mielen päällä, kysyttävää Raadilta tai nuorisolta? Kaikki ovat aivan tyytyväisiä tähän kohtaan. No sitten me annetaan vielä, vai haluaako Raati kysyä jotain nuorilta? Onko jotain mielen päällä? No joo, mulla mä olin kirjoittanut tässä kysymyksen teille, jossa kysyin, että mikä on se tilanne, että nuori menee ja ottaa sen riskin, että kokeilee jotain tuntematonta päihdettä. Mikä on se tilanne? Jos me tehdään niin, että me vastataan jokainen, me ei ole tästä ehditty mitään keskustelemaan, että jos me tehdään niin, että vastataan jokainen oman niinko mielipiteemme mukaan tälleen lyhyesti. Sopii hyvin. No, mä luulen, että se paljon puhuttu sosiaalinen paine on varmaan se ensimmäinen, että jos ollaan kavereiden kanssa ringissä, istutaan, niin sätkä siinä liikkuu, niin annakko se sen seuraavalle vai et, niin se on, että millaiset paineet sulla on siinä tilanteessa tai ylipäätään ikinäkään. Ja se, mikä itse tuntuu sulla on itsellä, että se kans sit liittyy näihin sosiaalisiin paineisiin. Mut, ja sitten tietysti semmoinen tietämättömyys asiasta, että mitä toi on, mitä se mulla tekee. Jos mä vaan kerran kokeilen, niin haittaako se. Ja niin edespäin. Joo, mä koen sen ehkä kans silleen, että jos on vaikka kaveriporukka, missä on, joku on vähän niin kuin johtaja ja sillä on sellainen auktoriteettiasema. Ja sitten jos se sanoo, että tämä on ihan fine, ei tässä mitään, että kokeile vaan, niin ehkä sitä ei uskallakaan epäillä, että tässä jotain pahaa sattuu, kun luottaa siihen toiseen ihmiseen jotenkin niin paljon. Vaikea sanoa. No mä yhdyn kai näihin kahteen edelliseen sitten, että se itsetunto. Mä itse kannattaisin sitä, että jos on hyvä itsetunto, niin pystyy kieltäytymään ja
ole vahva niiden muiden seurassa, vaikka olisi millainen ryhmäpaine. Toki sitä ei voi kieltää. Se on erityisesti teini-ikäisen varmasti vaikeaa. Mutta myös pitäisi sitä nostaa esille, että saadaan nuorille niiden niinku itsetuntoa kohennettua ja pidettyä niillä semmoinen oma pää. No ehkä vielä minkä itse nostasin, niin jos, ei pelkkä sosiaalinen paine, vaan myös jos olet jotenkin harkintakykyäsi alentanut, eli tarkoitan sitä, että ollaan ryypätty porukalla, niin totta kai kaikki täältä tietää sen, että alkoholi, sitä kun on nauttinut, tekee helpommin kaikkea niin kuin tyhmää. Toinen, kysyttiin, että missä vaiheessa ottaa sen riskin, että kokeilee jotain tuntematonta. No mä en tiedä, että okei, jos mulle neulaa tarjotaan, niin siinä vaiheessa varmaan aika äkkiä on sillä, että juu ei. Mutta jos kannabissätkä kiertää, niin ollaanko siitä sillä, että tässä otan nyt hirveän riskiä, varmaan alkaa tulla vaahtoa suusta, jos vähän vetäisen henkosia. No, mä oon kyllä ihan samaa mieltä näissä, mitä aikaisemmin sanottiin, ja ehkä mä en niitä lähde silleen toistelemaan. Mutta mä voisin nostaa semmoisen, mikä tässä ei nyt vielä ainakaan tullut, niin tämmöiset NS-yleiset trendit ja sitten niinku julkkikset. Et mä ainakin olen huomannut, että todella paljon jossain niinku Facebookissa tai Instagramissa tai jossain tämmöisessä on niinku tämmöisiä todella suosittuja, tunnettuja julkisuuden henkilöitä, vaikka artisteja tai urheilijoita tai ketä ikinä. Ja sitten nehän, tai siis niinku jotkut tämmöiset henkilöt sitten tosi helposti ehkä myös niinku tuo julki sitä, että no nyt, vietettiin viikonloppua ja juotiin tässä vähän kallista viinaa ja muutama jointti poltettiin sitten samalla. Ja niin kuin mä veikkaisin, että tämmöinen varmasti niin kuin jollain nuorilla saattaa vaikuttaa siihen henkilökohtaiseen päätökseen lähteä kokeilemaan. Selvä. Kiitoksia. Mä ehdotan, että tässä vaiheessa jo raikuvat aplodit meidän nuorisolle. Kiitoksia teidän kontribuutioista ja kiitoksia panelisteille. Mä saan mun loppupuheenvuoron tonne koneelle, niin sitten jatketaan vielä hetken aikaa tätä seminaaria. Mä nyt vähän varastin tätä tilaa tästä, niin mun olisi varmaan tarkoitus olla mennä istumaan tuohon noin. Mutta mulla itse asiassa tuli vielä semmoinen asia mieleen, että mä juttelin tuossa yhden meidän työntekijän kanssa, joka siis hoitaa meillä sosiaalipolitiikkaa, ja juteltiin sen kanssa just tästä huumeasiasta ja niin kuin nuorista niin kuin tässä keskustelussa mukana olevista nuorista. Ja että se on ehkä nuorilla niin kuin jotenkin todella vaikea lähteä keskustelemaan aiheesta, mikä on aiheena sanalla huumeet tai kannabis tai päihteetkin saattaa jollekin olla. Et niinku mä voisin uskoa, että tosi monella nuorella tulee helposti se niinku, tai kyseenalaistaan sitä, että tiedänkö mä tästä tarpeeksi, että voinko mä mennä puhumaan tonne tai näiden tyyppien kanssa tästä aiheesta, koska mä saatan sanoa ehkä jotain väärin. Tai sitten toinen asia, mitä varmasti moni nuori mietti, oli se sitten niinku kaksinkesken jonkun työntekijän kanssa, kun näistä asioista keskustellaan, tai sitten tämmöisissä tilanteissa isommalle porukalle tai missä ikinä. Mutta et mitä jos mä sanon niille, että mä käytän, tai mitä jos mä kerron, että toi mun kaveri käyttää, tai mitä jos mä kerron niille, että mua ei itse asiassa kiinnostaisi lähteä käyttämään. Ja mä väitän, että tosi moni nuori miettii tämmöisiä asioita, minkä takia on sitten tosi suuri kynnys tulla ylipäätänsä keskustelemaan niistä, tai keskustella aikuisten kanssa. Et mun on varmasti tosi helppo mennä keskustelemaan nuorten kanssa huumeista, ja mä voin sanoa, että se on mulle ihan ok, jos sä käytät niitä. Mä välttämättä, että itse käytän ja hyväksy sitä. Mutta se on ihan ok, että sä käytät ja mä pystyn keskustelemaan sun kanssa tästä asiasta niin kuin ihmiseltä ihmiselle. Mutta et ehkä sitten nuorelle tulee usein, niin kuin, kun keskustellaan aikuisten kanssa, niin tulee nimenomaan se, että mitä mä voin tolle kertoa ja mitä mä en voi kertoa. Ja sitten yritetään miettiä sitä, että nyt mä kerron vaan niitä asioita, mitä mä ns. Pystyn kertomaan niille. Mutta tämmöinen asia vaan tuli mieleen ja varmasti meidän kaikkeen, kun keskustellaan näistä asioista, niin hyvä pitää mielessä. Kiitos. Toi oli todella hyvä puheenvuoro, mutta pointti. Niin kauan kun sä olet rehellinen itsellesi ja pystyt olemaan rehellinen muille, niin aina pystyy keskustelemaan, koska vain se avartaa tietä eteenpäin. Näin se vaan on. Mun on helppo tulla teille keskustelemaan päihteistä
teidänkin on varmaan suht helppo tulla mun luokse kertomaan, koska te tiedätte, että mulla on kokemusta ja mä en varmastikaan jatka siitä puhumista eteenpäin muille ihmisille. Mutta se, että sä menisit kertomaan, että sun kaveri käyttää, älä tee sitä virhettä, siitä voi tulla nenäkipeeksi. Mutta hei, kiitos, te olette mahtavaa porukkaa.